No niin. Close enough. Ehkä oli vähän huono idea syödä just tänne. Jaas, mihin helvetin vaiheeseen sitä nyt taas jäätiin sitten? Ei taas olla joo. Pro-tippinä spoilereita, jos ei ole pelannut Bloodbornea. Vaan meen siellä, missä mä nyt satun jäämään tähän näin, että tässä ruveta ketään kenenkään spoilerita suojelemaan. Se on kyllä ihan totta. Tää on aika jäätäviä niinku jäätäviä nämä latausajat. Jos ei kuole, niin ei tarvii yleensä katella. Hehe. Failborn. Why would you do that? Ai se vähän vietti alaspäin se mäki siinä. En kommentoi. Eipä tullut hirveän pitkä matka ainakaan sieltä respawnauslampulta, jos ei muuta. Mites muut? Mites on Baby Jesus-päivät mennyt? Muuten kuin tuijottaa sitä samaa latausruutua. Siinähän se elapsed time näyttäisi näkyvää, että 7 minuuttia. Mihin helvettiin ne mun bloodekot meni? Jääkö se mukaan tolle viholliselle sit yhtäkkiä? Excuse me, do you have my blood? Excuse me, on silloin mun. Give me my blood. Mitä vittua ne sulle meni, et sä oot lähelläkään, saatana. Whee! Yes, indeed.
Toi Beware of Fall olisi ollut ihan kiva nähdä tai lukea toi nootti ennen sitä, kun mä menin kattelemaan sitä sen reunaa yli. Motherfuckers. I'm on to your bullshit, Bloodborne. Hello. Just checking. Täällä puolella siltaa mä en olekaan ennen ollut, niin tässä voi tulla aika hidastemposta etenemistä, mutta... Such is Bloodborne. What? Joku heittelee jotain vitu öljyä tuolla. Nope, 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 nope. All of my nope. Mä voin hypätä tuolta ylhäältä sen. Fuck you! Ai. Stamina, ai. Okei, siellä on vähän enemmän sitä populaa kuin vaan se yksin. Fraud confirmed. Loading. Herättäkää sitten. Miten oot? Motherfuckers, round 2. Ei sinänsä, että sinne nyt tosiaan nyt juuri mitään vitun loodekoja. Moro-otso. Come on. Come the fuck on. Vittu mä vihaan näitä koiria.
Koirat liian nopeita. Doge too fast. Kuinkas monta dogea siellä vielä on? Ainakin yksi. Vittu, onko heittelet jotain saatana kiviä? Sulle kivet näytän, saatana. Niin ja tosiaan ihan vaihtelun vuoksi pitää striimata tällä mun omalla Twitchillä, kun ei olla vaihdettu vielä sen nelinpeli Twitchin passua ja se on siellä limpossa for now. Kunnes saadaan tehtyä asialle jotain, mutta sillä aikaa ihan hyvinkin pystyy striimaamaan tälläkin sitten. Normaalisti mä vetäisin sillä nelinpeli-akkauntilla, mutta c'est la vie. Täällä pelataan nimenomaan Vidgy Games. For the glory of the little baby Jesus, we play the Vidgy Games. Okka. Ja. Ja. Mikä armori tää on? Tää Henryks setti. Paitsi, no joo, no Henryks hattu ja Henryks armori ja sit mulla on Charred hanskat ja host. Tuskinpa Tomusokeri, koska tää on Sony periaatteessa rahoitti tän tekemisen. Mä vaan veikkaan, että se pysyy kyllä aika pitkälti PS4 eksklusiivina tästä hamaan maailman loppuun asti. Ei sitä ikinä tiedä, jos ne jossain vaiheessa toteaa vaikka, että he haluaisi tienata vähän lisää rahaa, niin nehän vois kääntää sen PC:lle. PC:tä mä en sinänsä näe ihan niinku ökyn mahdottomuutena, mutta muille konsoleille tää on varmaan aika turhaa ottaa. Toi on kyllä niin persees, kun tuo saatanan ladattu lyönti aina treidaa noitten vihoisten kanssa melkein. On siinä sinänsä armoria, ettei ne pysty sitä niinku estämään, mutta se, että se treidaa aina vähän vituttaa. Kyllä se on ihan nelinpelistriimiä kuule. Tää ei vaikuta kyllä. Tää ei vaikuta yhtään hyvältä, yritin sanoa. Niin, no sitä Pleikka 4 nyt muutakin pelattavaa kuin muutakin pelattavaakin kuin Bloodborne. Okei. Vähän oletinkin. Headshot trap. Thanks man. Sitä hyvin ajoitettu just tähän, että tänään julkaistu kans toi Bloodborne-mulkaisu. Niistä voi pelata kans lisää Bloodbornea. No eipä tietenkään.
näitä hirveen Kyllä sitä tuli pari kertaa treenattua sitä. Mä kuolin siihen tarkoituksella siihen Cleric Beastiin silloin ihan ensimmäisen kerran monta kertaa, kun mä halusin vaan tutkia sitä mahdollisimman paljon. Mitä kaikkea se tekee ja mitkä ne on ne sen movesit. Show me your moves. Sitä mä en ehkä ottanut huomioon kuinka vitu vähän lämää se Dreaded-geeni tekee. Siinä meni vähän kauemmin kuin mitä mä olin suunnitellut. Jason ei nyt siis... Kyllä Jason selkeästi lämpes Bloodborneille enemmän kuin millekään Souls-pelille ikinä, et niinku... En mä nyt ihan ultimaattisena mahdottomuutena pidä sitä, että se joskus pelaa sitä näin. Kyllä me nyt saatiin just... Kuule... Sebukin pelaamaan tätä, että... Sami pelaa ja... Sebukin pelaa. Se nyt vaan just se... Jasonin kopio, mikä tolla Sebulla on nyt sitten. No vittu. Kuin kivasti. Sitten mä laitan sen jonnekin toiseen paikkaan ja sitten kuuluu paljon huonommin. I don't fucking know, I'm just a dog. Miks tässä on portti ja sit portista voi mennä ohi tälleen Kyllä Sami on tosi syvällä Bloodborneissa. Holy shit! Onneksi on kuulokkeet. Kuulin tossa saatanan naaksahduksen saman tien. Joo, kyllä, ehdottomasti mä oon samaa mieltä ton GD Monson kanssa. You've come to the right... Nyt mä oon taas täällä. No tän mä halusinkin käydä tsekkaamassa ennen kuin mä tipuun alas tosta toisesta paikasta. Mut kuuluuko se nyt kuitenkin ihan hyvin? Tänne vois mennä... No hyvä. Täällä mä en tosiaan kertaakaan vielä ollut, että... Äkää ihmetelkö, jos tulee semmosia pieniä paniikispurtteja silloin tällä. Ja se, että mä pyörin joka vitun nurkan täältä ympärissä. Hello, anybody here? Vihaan koiria. No okei, mä vihaan koiria Bloodborneissa. So you must die. Mitä se tarkoittaa, että täällä olisi joku, kenelle voi puhua, kun siellä on tuo lamppu? No niin. En mä tiedä, siis kyllä... Jos haluu aloitella Soulsia, niin... Oikein tiedä, mikä niistä olisi kaikista paras versio. Tai mikä olisi paras. Joo.
Mitä taitoja? Ihan helvetin muista kukikatteria. Joo, mun mielestä Dark Souls 1:nkin helppo aloittaa. Ilmustatsit. Aika tasasta vedetään. Quality. 2021, 2020, 10, 8. Fuck Elementals. Ensimmäinen kerta, niin mä vedän ihan kato fiiliksen mukaan, että tässä ei ruveta minmaksailemaan yhtään mitään. Ja mä edelleen käytän tätä Saw Cleaveria, mikä on ihan eka ase, tai minkä valitsin ihan ekana. Kyllä tää Bloodbornekin on sinänsä helposti tai helppo aloittaa, mutta se on vaan se, että se sit opit sitä kilven kanssa liikkumista ollenkaan. Koska sitä ei oo, niin ehkä siitä saa sinänsä vähän väärän mielikuvan sitten, jos aikoo mennä takas Demonsiin ja Dark Soulsiin. Vittu! Sun pitää tappaa Henrik ja sen jälkeen ottaa sieltä Insight Wellistä. Itse ostat itemeitä Insightilla. Niin. Yes. No, kyllä varmasti ihan vitu Wondrous. Wondrous Treasure. No se on kyllä Tomu Sukeri ihan totta. Siinä on sentään se tutoriaali. Se nyt vaan niinku laittoi sen portin mun nenästä kiinni, että se jää sinne hengailee. Vittu mikä munapää. Tässä varmaan ammuskella vähän enemmän. Kukaan nyt mitään manuaaleja lukee. Ei vittu, toi on tommonen pussimies. Mä vihaan noita pussimiehiä. Kuten sanoin, mä vihaan noita pussimiehiä. Just ton takia, kun ne tekee ihan vitusti lämää. Mä en tiedä yhtään minkälaista. Vittu. Ehkä se 6 tai 5 bossia. Hate those motherfuckers. Iisakki on aina hyvä vaihtoehto, jos haluu pelaa vaan jotain. The what?
Reverend Easy. Onko se Easy Iselia? Paitsi se on Iggy Iselia. Muuten hyvä. Okka. No niin, siellä oli vaan kuteja. Täällä ei oo mitään. Kun höpöttelee täällä ihan omiansa. I'm on to your bullshit. Häh? Kuka täällä jo heittelee? Joku tuolla. Niin, no se on ihan mielipidekysymys. Mun mielestä taas just tyyliin Soulsissa Dark Souls 1 oli esimerkiksi ihan liikaa aseita ja suurin osa niistä oli ihan identtisiä toisessa kanssa. Mä otan mieluummin niinku paljon vaihtelua näihin aseisiin, kun se, että on niinku pitusti vaan tosi vähän vaihtelevia aseita niin Dark Souls 1 esimerkiksi. Ehkä vois vähän käyttää Ludwigia, kun mä en tykkää vaan tästä kuinka hidastaa verrattuna tohon Saw Cleaveriin. Ei tullut hirveästi käytelty. Se on vaan kuisesti messissä, mutta... Jaha, kumma juttu. Sinäkö sitä Se sitä meteliä pitää. Ois mun Molotovin koktaleita jos... Hello, would you like to hear about the beverages? Eikö se ne vaan niin jalattomia munapäät? On. Ne tulee aika ahdistavia, mutta mä nyt näin hirveen vaikeeksi sanois näitä. Hello. Mikäs? Onks mä nyt takas täällä? Jep. You so spooky. Joo, sen verran mitä mä nyt oon kuullut siitä Canonista, niin se vaatii vissiin ihan homonastrena. Ainakin verrattuna kaikkien muihin. Jonkinnäköinen rajoitus tulee siihenkin. Ei kannata kirjoittaa mitään, kato manifestoja sinne viesteihin. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Ajattelin taas vähän niinku Twitteri. Että sillä on 40 symbolia. Niin ja tää on tietysti se opi, missä mä kävin aikaisemmin hyppelään. Jee.
Shortcut unlocked. No, 30kin on jonkun verran. Aha. Aha. Motherfucker. Onko se sit verrattavissa myös sen verran tehokas, jos se käyttää 10 kutia per laukaus? Tekeekö se sit kans niinku lämää? Paree ois tehdä. Juu, siis eihän tää nyt käytä tietokoneen, siis se striimaan ihan suoraan Pleikka 4:lta. Ei oo PC liity tähän projektiin yhtään mitenkään. Ei jaksa. Holy shit. Kiinnitä Mika enemmän huomiota, vähemmän vitun mussutusta striimaamisesta. Damn! Well, fuck me, right? Lopeta. Kiitos. Onks vaan puite? Voin. Yes. Wii. Hello. Se on kato kuule vaan hyvää koodausta, ettei se vie koko Pleikka 4 juntturaa. Jahas. Onkin vähän. Millä toi oikein huitoo? Ai. Ja sitä Bloodbornea ihan helppo striimata, kun tää ei pyöri kuin 30 fps muutenkin. Ai. Jaa, millä levelillä kuule? 49. Koitan tässä just välttää niinku level-appaamista sen takia, että pääsis sitten jeesaamaan Sebua jatkossa, jos sillä tulee jotain ongelmia. Tässä on kuitenkin se soft cap tässä co-opissa. Jos mä koitan vaan olla level-appaamatta, niin jossain vaiheessa Sebu saa mut kiitaa, pääsee siihen tiettyyn pisteeseen ja sitten mä voin sit jeesaa sitä tarvittaessa. Jos se nyt tulee tarvitsemaan apua vielä. Cause that would be nice. Mieluummin mä kyllä striimaisin PC:llä, mutta tuo mun PC on tommonen vitun paskaleja, niin tässä on uusi prossu ja sun muuta, että sais tehtyä kunnon striimin tuolla PC:llä. Mitään tulevaa peliä? No mä ootin Bloodbornea aika isosti. Mortal Kombat X mä venaan aika isolla E-peniksellä tällä hetkellä. Siihenkään ei oo kuule kauaa enää jäljellä. Mielestäni se näyttää vaan helvetin hauskalta. Nää vaikuttaa niin paljon enemmän Injusticeilta kuin mitä Mortal Kombat 9 silloin. Ja Injustice mä tykkäsin kanssa ihan helvetisti. Odotukset on korkealla Mortal Kombat X:stä.
oletan, että tuo vie samaan paikkaan. Oletan. Juu, siis kyllä mä totta kai Batmania ja Witcheria odotan, mutta siis mä nyt ajattelin tälleen, mitä sieltä tulisi niinku lähiaikoina. No. Kyllä yllättäen odotan Metal Gearia, mutta se nyt luulisi olevan ihan itsestäänselvyys. Häh? Ai saa. Se tekikin vähän lämää sitten. Vittu, mikä munapää. It's okay. Tää muistaa seuraavan kerran nukettaa toi vittu Orbitilta toi kaveri. Mä en helpota yhtään tämän PlayStation-kameran duunia tässä. Savuttamalla koko alueen. Joo, on Loadborne. Pitäis mä nyt vaan tällä kertaa skippaan noin kaikki munapäät, mitkä tulee tuossa alhaalla ja menen täältä tonne. Hello. Ai. Ei noin nyt edes tunnu loppupeleissä niin pitkältä. No siis onhan ne tietysti pitkiä verrattuna moniin muihin peleihin, esimerkiksi noin loadit, mutta ei se oo oikeesti niin paha. On se paha, mut ei se mikään ylitsepääsemätön oo. Sentään aloitin pelaamisen Commodore 64, mä tiedän jotain pitkäjänteisyydestä ja latausajoista. Täältä oikealle. Jep. Päästään takas sinne, missä mä kuolin. Tuleeks joku? Jep. Vähän se tykkimunapää taas takas tuolla. Jep. Sori, mutta ei kiinnosta. Niin. Kyllä mä veikkaisin, että ellei saa montaa kertaa vetänyt Dark Souls 1 läpi nyt, niin kyllä sä tuut näkemään siellä monia aseita, mitä sä et oo koskaan ennen tullut vastaan. Tuonne mun veri tuntuu ole ihan erikseen. Eiku eikä oo, kun ne on tolla. Motherfucker. No. Operaatio Nuke from the Orbit.
melkein jäi rappusiinkin. Fuck off, give me my souls. Give me that shit. I need it. I need my souls. Wow. Kyllä ne on Sony, tai en tiedä onko se Fromilta vai Sonylta se, että ne ainakin yrittää seuraavissa patcheissa korjata vähän noita eeppisiä loadausaikoja, että jännä nää. Kyllä se luulisi olevan vähän optimoinnin paikka. Juu, sinne ne ois mennyt. Sama juttu. Se ei mua nyt oikeastaan sinänsä ois haitannut edes, koska mä nyt vaan venaan sitä Sebuun. Mä oisin periaatteessa tuhlunut kuitenkin johonkin Molotovin koktaileihin tai muihin noin kaikki rahat. No niin, tää on taas shortcutti toisesta päästä. Mä en sinänsä tee mitään noilla souleilla just nyt, tai bloodeilla. Koska ne ei oo souleja, ne on blood echoja. Byyy! Missä ne näkyy? Oikein ei näy edes tuolla. Blood echoja. Eikö näkyyhän ne tossa niin? Blood echoes. Brr. Miksei niitä voinut sanoa vaan souleeksi? Ähäs. Menee jos tarpeeksi kauan aika huidot ympäriinsä, niin kyllä ne aseet jossain vaiheessa menee rikki. Jumalauta. Ne vielä poisonoikin vielä, saatana. Ehe. Mä en voi Otso ymmärtää ketään, kuka pelaa suomeksi tätä näin. Juttelin Friendin kanssa vaan siitä, kun ne pelaa ihan läpälältä suomeksi. Kaikista niistä ihan jäätävistä suomennoksista. Verihäiveitä ja vitun silpareita ja... Kylmä veri, mitä liian vitun systeemeitä olikaan. Tekis mieli ampua itteni naamaa saman tien. Ilmeisesti tää nyt ei mekkää sen samaan paikkaan, mistä se on yksi. Tässä käydä tsekkaa toikin. Miten niin noin good guy? Mähän on vittu the goodest of the guys. Aina auttamassa kaikkia muita. Tää täältä löytyy. Ei, kaikki muut on huonoja ihmisiä. Sä oot aivan väärässä. Niin, sitä minäkin aina sanon kaikille, että on hirveet propagandaa aina vaan podcasteissa. Näin! Ehkä mä oon vaan niin kikseessä, kun... Jos Sebukin on kato... Sebu oikeesti lähtee niinku Souls-peleihin, niin se vaan tuo musta ulos jotain semmoista ennennäkemätöntä.
Niin, muistakaa sit lähettää palautetta podcast@4peli.com, kuinka hyvä jätkä mä oikeesti oon ja minkä takia ne kaikki puhuu aina musta niin ilkeänä. Mä haluun kuulla noit palautteet sitten seuraavan podcastin nauhoituksessa. Tässä tonne niinku hyppii jostain vai? Vai tästä? Poison knives. Okkaa. Puolukointia. Ei oo karttoja. Kartat on losereille ja partiolaisille. Toi näytti hyvältä. Nothing but ambushes here. Olikohan toi joku vitu? Have you got a screw loose? Or is it your animal intuition? Moi! Hunters have got more blood on your hands. Ei ollut tarkoitus. Sori. Mut... Sä nyt valitettavasti kuolit joka tapauksessa. Tai sit mä kuolen. Jompikumpi. Mitäs mä en lyö sitä? Mulla ei itse asiassa minkäännäköistä syytä lyödä sitä just nyt. Ehkä jos mä menen jonnekin aivan muualle ja tuun joskus takaisin, niin ehkä se on vielä super vihanen mulle, mut... Luulin olevani ovella. Cannon! Siitä puhemista puhuta. Joo, ei tosiaan oo kyllä tarpeeksi strengthia käyttää tota. Mä halusin nyt vaan löytää jonkun lampun, että... Shut the fuck up. Kanavamörkö. Se on kyllä totta. Jätän sen riehuu ihan vitu keskenään sen. Mä haluun päästä eteenpäin, eikä vaan grindaa jotain vitu isoa mölliä. Tää on se hissi. Tää on se hissi. Ei tää oo... Ei tää oo se hissi. Tää oli joku ihan toinen hissi. Well shit. Ne ei varmaan vihjaa mitään tuolla Poisonin kanssa, niin kuin jos ne antaa antidotteja täällä. Ai, tää on tää vitun... shortcut. Vitu pete. Ei ikinä. Voin ehkä minimissään pelata Injusticea joskus striimissä, mut uni eli en ikinä. Vitu weeabout. Tällaista tekin miesten pelejä niinku Injustice ja Säpänelon. Niin, perus onko hissin alla mitään tarkastus? Näyttää siltä, että hissin alla on kuolema.
naisia petellyt. Dynamiittipete tuttu Nelinpelin videoista. Ne tietää, ketkä tietää. Suomen toiseksi paras Injustice-pelaaja. Kappa. Mikä on toi mun profiili, onko se harmaa naamakuva? No, oot ainakin yhdessä. Ainakin yhdellä Nelinpelin videolla. Se on maiseman piirtämässä. Maisema Irkistä. Nelinpelikanavalla esimerkiksi. Sun lupa tuli aika pitkälti siinä vaiheessa, kun me laitettiin just kamera eteen ja pyydettiin sua puhumaan, niin sä teit niin. Sä menetit kaikki sun oikeudet siinä vaiheessa. Thank you for your contribution to the Nelinpeli Saibatsu. Sun naamalla on tienattu ainakin 30 senttiä rahaa. Jos oikein kiltisti pyydät, niin seuraavan kerran kun mä tuun käymään Mättöklubilla, niin mä voin heittää sulle joku 5 senttiä rojalteja. Vittu! Mä en tykkää näistä kavereista kyllä yhtään. Ei liikaa lämää. Sä oot Pete kuitenkin niin laiska hippiopiskelija, että se jaksa mitään asiana ja käydään hakee edes. Muistakaa kuumottaa joskus Sebu kanssa striimaamaan Bloodborneista, taas kiva nähdä. Mä oon totaalisesti kadottanut niinku karta jo tästä näet, mihin vittuun mä olin menossa. Mä oon metsästänyt näitä käärmeitä täällä. Mä oikeesti vihaan tommosia pikkupaskia asia, mitkä vetelee tuon ruohon seassa ja sit jossain vaiheessa sniikkaa sieltä silleen Told ya. Tässä oli tää. On vissiin lisää kärmeksiä. Tässä on Tingaling, mikä ei tee mitään. Ja on lisää käärmeitä. Tekeeks nää edes mitään? Eiks Grandi saa yhtään rakkautta? Tää jossain vaiheessa pelaa taas Injustice striimissä, niin porkka pääsee näkemään vähän Grandi-rakkautta. Tässä mun käydä vaan tuhlaa noit vitu bloodeja, mut sit nää kaikki vitu käärmeet tulee takaisin. Mä haluan, että kaikki käärmeet tulee takaisin. Fuck those guys. Mä oon vähän niinku Indiana Jones, mä en tykkää käärmeestä.
Bla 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 bla. Tässä on nyt joku suunnitelma tässä takana. Tuudittaa mut tähän näin fiilikseen, että täältä löytyy vaan tämmösiä pieniä käärmeitä. Pieniä käärmekasoja löytyy vaan täältä näin. Sitten jossain vaiheessa tulee semmonen 400 metrin pituinen anakonda, mikä luikertelee mun kullis sisään, syö mut sisältäpäin. True story. Tepelo on vieläkin flashbackkejä grandirakkaudesta. Neljäkymmentäyhdeksän. Pöydi näin. Täältä kuuluu käärmeitä. Oikein yeah. Tuollakin on käärme. Niin, just tätä mä tarkoitin. Näettekö te? Tossa on toi iso kaveri, mikä on niinku suunniteltu, että sä voisit sniikata sen perseeseen. Ja sitten se on vitun käärmeitä täällä pilettämässä. I'm on to your bullshit. Kerkee kun 2 kertaa lyy. Ai! Murheenkryynit, saatana. Ei todellakaan. I'm on to your bullshit, Miyazaki. Ei oo ensimmäinen Souls Rodeo. Kaikki mikä näyttää liian hyvältä todennäköisesti on liian hyvä ja sit se on ansa. Automaattisesti. Vaan Miyazaki istuu himassaan saa masturboi sille ajatukselle, että se pääsis yllättämään mut tommosella vitun käärmeelläsellä. What the fuck? Mä sanoin, että siellä on jotain vitun 400 metrin versioita siitä. Ihan vitu hyvä meininki. Tapetaan käärmeitä. Puhutaan Injusticesta. Kukas nyt oli ovella vitun munapää? Kuka vittu täällä ääntelee? Kyllä, kuten sanoin, ensimmäistä kertaa. Näin. Ai. Munapää. Polta itses hengiltä. Ai tota ne tekee, jos niitä antaa tehdä. Sarja tulitti sieltä. Älä oo tommonen. Eiks mun animo poisoni? Waiting for my poison to go. Kiitos. Aha. Ei. Kiitos vitun kamera.
kuitenkin pakitan siihen tulipaloon, niin kuin mä olin just sanomassa. Ei harmaata aavistustakaan, mitä sä olisit ikinä kuullut jotain kutsuttavaa venäläiseksi persereeksi. Vaan se, että mä en oo rasisti, Sami. Vittu. Liikaa käärmeitä. Too many snakes in this motherfucking forest. I've had it with these snakes in this motherfucking forbidden forest. Se oli joku saatana hippoki tuo. It's a motherfucking hippo. Mistä tää nyt oikeesti on missään mitään lamppua, vai onks vaan? No on se kyllä aika helvetin pitkä shortcutti se yksi tossa mikä tuli, mutta... Ähäs. Eikö mä halusin ne vaan? Mene pois. Kuinka paljon täällä on näitä käärmeitä? Koko vitun mettä on täys saatana käärmeitä. I've had it with these snakes in this motherfucking forest. Snake forest. Meteli kuuluu. Niin no, näähän vois vaikka nukettaa orbitilta jos haluis. Wow. Vittu mitä paska. Ei helvetti. Vittu. En sit yhtään niinku kattonut tonne vasemmalla. Niin, eiks mä sanonut, että se on kyllä ihan mahdollista, mutta mä en vaan ikinä snajannut missä vaiheessa se pitäis vetää siihen Cleric Beastiin, että sais sen kritikaali. 2. Sori, ei kiinnosta. No fucking interest. Zero fucks given. Tässä mä nyt koittaisin nollata taas mistä mä tulin ja mihin mä olin menossa. Ei ollut lähelläkään, vittu. Kaikki oli vittu under control. Mut mä oon totaalisesti karttanut missä mä olin ja mihin mä olin menossa. Vittu. Vaikka mä vedin sitä aika monta kertaa, niin ei tullut kyllä oikein hirveästi kokeiltua sitä par-windowta siinä Cleric Beastissä. Kuitenkin sen verran iso kaveri ja se lyö sen verran kovaa, että... Vittu! Kuinka paljon näitä on? Fuck you. Fuck you! No, I refuse.
Sieltähän se pikku paskiainen taas sit hiipi sen taustalla. Kaksi kertaa päähän kritti. Make sense. Kuten sanoin, niinhän muistaakseni sanoin, mutta en nyt mene kyllä ihan takuuseen. Tuli vähän katkonaisia lauseita, kun koitti puhua ja pelata samaan aikaan siinä mulkaisussa, että ehkä meni ohi, ehkä ei. I don't know. Clear Deep Sea. Hieno nimi. No joo, on kumma. Nothing but ruins here. Mis toi nyt sitten? Mä oon kyllä nyt vähän hukassa, pakko sanoa. Tuli liikaa käärmepileitä ja piti vetää evasive actioneita, niin vähän kadotin kuule punaisen langan tästä nyt. Ai. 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 Sanoinko mä kuinka paljon mä vihaan näitä? Lopeta! Munapää. Poison. Fuck. Käärmeitä. Joo, kyllä I can hear you, mother. Käytin ensimmäisen kerran antidoottia koko pelissä. Olette nyt vitun iloisia. Jotket vähän vituillaan kyllä näitten käärmeitten kanssa. Ehkä mä saisin paranneltua siltä mun Soul Cleaveria. Muistaakseni mä tarvittais... Niin, no tässä on tää vitu... Joo, tässä oli tää... Täällä oli nää... Tässä oli tää ja täällä oli nää. Se oli Mika tosi fiksusti sanottu. Tässä oli tää ja nää. Vittujen kevät. Mä väistin. Saletisti väistin. Sitä en ehkä, mutta... Ai. Hyppäsin liikaa. Kyllä se seivaa aina välillä itsestään sitten, jos sä päästään niin uuteen mestaan tai teet jotain mitä muuttaa jotain, niin siinä vaiheessa se seivaa. Ei, vaan mä sanoin, että lähettäkää Sebulle palautetta, jotta striimaa tätä. Koska se kertoo nyt pelaakin sitä, niin mä voisin katsoa itekin chiikaasta.
Sebun Bloodborne-sessioita. Onks tavallaan edes mitään kamaa tuolla takana, vai onks toi vaan... Ei siellä taida edes olla mitään. Sen mä voin kyllä ainakin sanoa, että nyt Sebu ei striimaa yhtään mitään. Ei ainakaan mun tietämyksen mukaan. No niin, täällä oli joku vitun possu. Possu, joka pitää hirveet meteliä, vaikka pysyy paikallaan. Ja perseeseen! Mä en oikein tiedä mitä mieltä mun pitäis olla tosta, että mä tungin just mun käden about olkapäätä myöten ton possun perseeseen. Today was a good day. Kyynärpäät myötä. Tai olkapäätä myötä. Valehtelet kuitenkin. Toi noutti siis. Joku munapää ampuu mut alas täältä. Okei. Okay. Nyt vetäs käden ulos sieltä, niin se on ihan ruskea. Olkapäähän asti. Se on aika makeeta. I have no idea what the fuck I'm doing or where I'm going. Mut tuolla on käärmeitä. What is this new? Ja ohi. Se näytti kyllä aika ansalta, mutta ei sit vissiin ollu. Pääseekö tonne ylös mitenkään, vai onks toikin jostain muualta? Ei sieltä taida päästä. Helvetti. En jaksa näitä. Just. Niin. Käärmeet saa molotovista. Noin paljon mä jaksan katsella käärmeitten paskaa. Ai. Käärmeiden tai käärmymiesten paskaa jo molempissa sama. En jaksa katsella kumpaakaan. Gemstone. Mä oon nyt aika varma, että mä vetelen koko ajan semmosia jäätävää ympyrää tässä näin. Ei kuitenkaan tee mieleen lähteä hyppelemään ihan niinku sokkona alas mistään. Ahas. Ja nyt mä oon taas tässä. Oliks täällä mitään? Ei.
Ei ole. Okka. Mikä kautta kuka juoksee? Oshu. Eli alakerrassa olisi ollut bossubileet, jos siltä tuntuu. Tää näyttää aika epäilyttävästi joltain mihin mä haluan mennä. Ainakaan vielä. Kuinka pitkä juoksumatka tossa tulisi, jos mä kävisin taas? Tää mietti. Ei se matka, mutta se, että kaikki nuo vihoiset respawnaa siinä. Samaan koetat tepeksy trollata mua kuitenkin, se on joku bossi. Mua on 10 Blood Vialia jäljellä. Tekis vähän mieli käydä täyttämässä ne kyllä. Kuitenkin kusetat. Jos sä kusetat, niin mä vihaan sua ikuisesti. Kyllä niitä voi vinkkejä kautta ehdotuksia antaa, jos mä rupeen miettimään just asioita, mutta niinku... Kyllä se huomenna on kuuluisa paras päivä. Ai. Mä niinku tapoin 1000 miljoonaa tommosta samanlaista vitun käärmemiestä ja sitten... Sad face. Tästä nyt jonkun verran taas on matkaa sen takas sen. Vitusti käärmeet. All the snakes. I've had it with these motherfucking snakes in my motherfucking forest. Juu, onhan näistä juosta ohi, mutta jos muistais vielä niinku tasan tarkkaan mihin vittuun mä olin menossa, niin se helpottais.
taas dekoidaan, että missä oli mitä. Tää oli tää. Jollakin takana olevalla oli selvästi ripuli. Tuolla on käynyt. Tää oli tässä. Joo. Tänne. Onks possu oli tässä ylhäällä? Akiu. Don't really give a fuck about your bullshit. Miten mä onnistuinkin vittu suoraan kävelemään sitä kaveria päin. Freaks of unknown thing. Hello. No. Up yours, buddy. Yeah, you've come to the right place. Onks tää nyt sit niinku se shortcutti, mikä... mitä mä kuvittelin? On. Tää on just tää shortcutti. Missä mielessä tää olisi niinku lyhyin matka nyt, jos tää on shortcutti? Se on kuitenkin sieltä... Täältä löytyy. Fucking nothing. Jos tää oli shortcutti, niin sit se Possulandia on sit seuraava oikea suunta. Niinpä tietysti. Niin mä vähän Tepekse spekuloinkin. Onks toi shortcutti muka niinku nopeampi kuin mitä se toinen ois?
Minä vaan kyseenalaista. Ei oo ainakaan vielä tullut vastaan yhtään Illusion Wallia. Anna mä veikkaan, no räjähtää. Ei jees. Mutta mä en yhtään muista millainen matka tosta shortcutilta olisi sinne. Ai ylös, alas, siitä on sen vittu, on sinnekin nyt saatan aikamoinen matka. Jos tässä kävis niinku Hardstreamissa. Ostelee vähän shittiä. No. Taas mä voin vaan mennä totta samasta vanhasta mestasta. Tää käydä kattoo mitä Bosslandialla oli tarjolla. Cool story, bro. Okay. Kyllä mä tiedän mihin se hissi vie. Kyllä mä nyt niinku oon ihan kartalla sen kanssa, mutta... Eihän se nyt niin pitkä shortcutti loppupeleissä oo. Kyllä sieltäkin joutuu kuitenkin juokseen aikamoisen rallin sit takas tänne Bossulandiaan. Pitää käydä tsekkaa asti ihan vittuilakseen. Just in case. Vittuus rupeat itekseen helmossa. Kohta. Pitää käydä varmistamassa selusta. Sun muut. Oletan, että Tepöks sä et puhu mulle. Niin, koska tää oli... Tämähän on tää koko saatana... Tämä ralli, jos haluu tätä kautta mennä tonne. Onks tää nyt sit muka oikeesti lyhyempi shortcutti kuin toi? Toinen. I find it hard to believe. Miten niin väärä suunta?
Näette sitä mun siistin Juke and Jivin, kun mä väistin sen. Ei kun niin joo. Totta. Nythän mä snaijasin. Nyt mä hiffasin snaijasin, mitä varten se shortcutti oli. Mun pitääkö käydä kattoo kyllä, mitä se yksi munapää vielä tosi vihanen täällä katolla. Onko se vieläkin super duper butthurttinä siellä, kun mä löin sitä kerran? Hello, Mr. Baby Jesus, are you still butthurt? Are you still the hurtest of the butts? Hello! No se näköjään. Ja mua kiinnostaa edelleenkään tapella ton kanssa. Not yet. Joo. Lopetan. Vittu! Koitin vaan mashata sitä, että sais tapettua sen tuon samaa kombolla, mutta ei. Ei väkisi. Ton takia ne on rasittavia noin käärmeet. Vaan vetelee sillä sellainen superarmorillansa läpi tosta sun komposta. Ja mä kuulostan tuolta noin toisesta päästä huonetta striimipyöriin kuuluu vittu. Echo. Suplex City bitch. Todellakin. Vittu jos Bloodborneissa vois tehdä grapplerin, niin mä niin tekisin satana Brock Lesnaria. Mä suplexaisin vaan joka ikistä vastaan tulevaa. Jossain vaiheessa pitäis tulla mun Suplex City Population Beach paitakin postissa. www.barbershopwindow.com. Sieltä voi tilaa Suplex City paitoja. Kannatan. Onko sillä mun soulit? Mikäs? Siitä ylhäältä alaspäin lyömisestä. I don't like it, cause I'm a tiny little baby. Motherfucker. Give me my shit. Noniin, eiköhän se nyt on 100 tonnia melkein riitä. 100 tonnilla voisi ostaa vähän Molotovin koktaileita ja muita, mitä mä en ostellut vielä. Ihan vaan sen takia, että Kebastian pääsee lähemmäs sitten.
Ne, jotka ei tiedä mitä Suplexity tarkoittaa, niin kattokaa WrestleMania 31 main eventti. No joo, se on kyllä totta. Se on kyllä ihan totta turiset. Pals mulla maksaisi yksi leveli. 49, 14 tonnia maksaa yksi leveli. Mä en kyllä oikeesti tarvii mitään. Ja mä haluun päästä jeesaamaan Sebua, jos se tarvii apua. En levelaa. Mä en oo... Niin, mä totakaan shortcuttia mä en oo hommannut. Stake driveria mulla ei oo. Kaikki nää... Se on Antsu aika hyvä wrestling-tietävyys kyllä silleen. Eikö Stone Cold Steve Austin kanssa sano mitään? Kyllä luulisi olevan niinku nää kolme peruskaiffari, elikkä Hogan, Rock ja Steve Austin. Takaa mulla ei vissiin oo. No jos se on nyt, mulla on 2. Kirkhammeri mulla on jossain. Repeating pistolin mä taisin myydä. Ludwig's Rifle mulla ei oo. Flame Sprayeri mulla on jossain. Näitä mä en oo ostanut. Se on kuule semmonen kaljusetä, millä on leukaparta. Stunning Steve Austin on vähän eri tapaus. Tai Hollywood Blonde Steve Austin. Paskaa. Slow poison resistance. Bleh. Ei. Mä en pidä ketään niinku idioottina, jos ei tiedä kuka vittu on Ludwig Borga. Ei kuitenkaan hirveän kauan aikaa siellä VVE:ssä, tai WWF:ssä itse asiassa, tullut silloin hengattua. En tiedä. Ei oikein hirveästi kyllä kiinnosta Dark Souls 2 enää ollenkaan. Yksi kerta aika pitkälti riitti. Näistä vois Ludwigiakin päivitellä. Holy Daiva. Eiku se Steak Drive. Holy Steak Drive. You've gone too long. Ei kannata laulaa, tai voi tulla jotain tunnistussysteemeitä. Slow poison. Physical attack. Mitäs mulla on vitun tulta ja slow poisonia tässä aseessa, niin cancelöiks ne toisensa jotenkin perversisti. Fucking no, katsotaan. Tossa vaan, että jos mä käytän tätä, niin mä en voi käyttää niitä buffeja. Mihin pari asiallisesti laittais Soulspelit Bloodbornen?
kysymys. Ei välttämättä. En mä kyllä Demon Soulsia sanois parhaaksi niinku Souls-peliksi, vaikka mä sitä ensimmäisenä pelasin silloin. Se varmaan... Joo, kaiken järjen mukaan mitä mä oon ymmärtänyt, niin se Arkane vaikuttaa just noihin elementaaleihin. Mikä on paras Souls-peli? No, mä jätän Bloodbornein tästä kokonaan välistä, koska taas pois, koska mä en pelannut vielä läpi, mutta mä sanoisin ainakin tässä vaiheessa Dark Souls 1, Demon Souls, Dark Souls 2. Mä en tykännyt Dark Souls 2 läheskään yhtä paljon kuin mitä mä kuvittelin silloin alussa, kun sitä tuli pelattua. Silloin kun julkaistiin. Sitten vaan jossain vaiheessa se ei vaan tuntunut samalta. Ei ole samaa fiilistä. Ensimmäinen Dark Souls on vaan ihan vitun hyvin tehty. Ei sille vaan voi mitään. Olis mä saanut uusia hattuja? Hello! Ei oo uusia hattuja, mut niillä on katsottu nyt tommoset vitun uurnat päässä. Look at those fucking idiots. Niin on Urn-festivaali menossa. Onkas siis toi Messenger Top Hatti. Samin favoritti. Mitä näyttää joltain perverseiltä jesuiitolta tai Jehovan palvelijoilta. Tää oli ihan söpö kanssa ollut. Ei kun ei se ollut tää. Ton sai vissiin DLC, tai siis koodina. Tää oli ihan söpö kanssa tää. Rusetti päässä, Mä tykkään, että niillä on noin uurnat päässä. Niin, kyllähän sekin tietysti vaikuttaa siihen niin, että se ei ollut niinku Miyazakin johtama tiimi, kuka teki kakkosen. Vaan, mä nyt välttämättä niin kakkos kautta B-tiimiskään sanois, mutta niitä vaan puuttu niinku siitä. Puuttu siitä se Miyazakin perverssi kosketus. Ja se nyt ilmeisesti vaikuttaa siihen kuitenkin jonkun verran, että siinä ei ollut ainakaan meikäläisen mielestä ihan sitä samaa fiilistä. Aika mä ostaa vaan vitusti mun molotoveja. On saastettua molotoveja. Mä saastettu 37. Mä kuitenkin käytän niitä. Mä voin heitellä niitä ihan vitusti sitten, kato. Nyt tulee venattua se vuosi, kun tuhlasin melkein 100 tonnia turhaan paskaa sen takia. Sen on paree arvostaa tätä ja pelata Bloodborne niin nopeasti. Paras Metal Gear. 3. Solid 3. Snake Eater. Niin mä väittäisin. Tähän mennessä ainakin. Ground Zeroes oli pelillisesti ja helvetin hyväksi. Siinä on ehkä parhaat Metal Gear kontrollit koskaan. Mut Phantom Pain tulee varmaan olla ihan helvetin kova. Siitä on kyllä tosi kovat odotukset. Joo, pitää tiedustella tossa Sebult huomenna sit missä vaiheessa se vetelee tässä näin. Et venaaks mä sitä vielä huomisenkin jälkeen. Kyllä se ainakin väitti pelaavansa sitä vielä tänäänkin niinku, et... En mä jaksa. Lopaa maksimum paskaa. Okei, tuolla
vitun Beast-runallakaan tee kyllä yhtään mitään. Mä en käytä sitä. Mä slow poison. Voisin kyllä käydä hakee juotavaa. Keskustelkaa keskenään vähän aikaa. Kuulokkeet lentelee. Excuse me. Vittu! Kuulokkeet. Oliski. No, nyt se vitun PS-kamera sitten päättää kuunnella mua. Oiskin kanjataan. Nyt on kuule vape ja kahvitain. Se on kuule ihan eri petose. Om nom nom nom. No niin, elikäs. Tappaa vittuu, että ääni voi kuulua vähän mitä sattuu ja ehkä mä hengittelen sinne taas perversisti. Hei sinne. Kyllähän sieltä jonkinnäköisiä miehisiä kyyneleitä tuli. Ensimmäisellä kerralla 3 lopussa. Vittu! Mä vihaan näitä kuulokkeita. Tässä on tämmönen kilometrin kokoinen ohjaustaatti tulee mukana, mikä aina tippuu jostain. Sitten se aina säätelee kaikkia vitu systeemeitä. Lyhyet piuhat ja kaikkia. Vittu, että vituttaa. Tyhmät kuulokkeet. On pakko käyttää niitä. Perkele. Jostain kummosesta mä oon aina pakko tappaa tuon Krotos mennessä. Toi Brandon liitossa mennessä.
Jos mä hyppään. Voin. Hehe. Kyllä mä oon pelannut Olli kakkosessa, kun se on tuolla PSN Plusassa. Taas mä onnistuin kuoleen tohon samaan vitu viholliseen! Annoying as fuck. Hyvä Mika. Mika. Loudborn, joo. Load porn. Parempi vaihtoehto laittaa vähän enemmän poison resisttiä. Tuo on ruma. Kaksi. Täällä kyllä mitään Fashion Shows-kilpailuja voitettais, mutta... I'm so tired of your shit, Snake Man. Vittu mikä kysymys. Riippuu missä Meryl ja Sami kilpailee. Whee! On kyllä pakko sanoa, että Sami kyllä voittaisi, koska Meryl ei ole oikea henkilö. Meryl is a bitch game. Meryl voittaisi kyllä nollalla jakamisessa, koska se on niin tyhmää, että se yrittää sitä. Vittu mä jään jumiin. Vittu mä onnistuin vetelee tohon vittu. Ängin itteni tonne hautojen taakse. Tuo oli ihan vitu hyvä idea, Mika vittu. High five itelles. Taas load pornataan. Vittu mä oon tyhmä. I know. Vituttaa jo valmiiksi. Fuck
you. Viime tietojen mukaan Sami ei ollut täällä päinkään.